No niin, jatketaan sitten seuraavaan luentoon ja ystäväni Emma Roberts tulee puhumaan meille henkisyydestä ja kehotietoisuudesta. Ole hyvä, Emma. Jenna säätää sitten, jos tuntuu, että on liikaa. Alright! Hei, munkin puolesta tervetuloa Valonpäivät tapahtumaan. Ja ennen kuin mä aloitan tämän mun luennon, niin mä pyytäisin teitä kaikkia seisomaan. Ota semmonen tukeva ote maahan jaloillas, eli semmonen hyvä haara-asento. Katso, että sun polvet on vähän koukussa ja pidä yläkeho ihan rentona. Ja nyt katsot, että huita se kaveria. Ota happea sisään ja tuo kädet sivukautta ylös. Ja tuo sieltä alas sun sydänkeskukselle. Ja nyt tiedosta, kumpi on sun vasen käsi. Aseta se sun sydämen päälle ja oikea käsi vatsalle. Sulje sun silmät. Hengität nenän kautta sisään hitaasti ja hengität suun kautta ulos rauhassa. Ja vielä. Hengität ulos. Hengität sisään nenän kautta ja tunne, kuinka sun rintakehä laajenee. Ja ulos hengityksessä tunne, kuinka sun rintakehä pienenee. Ja vielä teet näin, hengität sisään, tunne sun rintakehä laajenee. Ja ulos hengityksellä pienenee. Jatka hengittelyä sulle luontaiseen tahtiin, pidä vielä silmät kiinni. Tunne sun sydän. Tunne sen pauke sun kehossa. Ja ajattele seuraavaksi sulle hyvin rakasta ihmistä tai eläintä. Näe hänet mielesi silmin ja kuvittele hänen naamaansa maailman onnellisin ja iloisin hymy. Hän nauraa. Tunne, miltä se tuntuu, kun sun rakas ihminen on iloinen ja onnellinen. Miltä se tuntuu sussa. Hyvä. Avaa sun silmät. Tuo kädet sydänkeskukselle. Pieni namaste. Kiitoksia. Voitte istuutua. Hyvä. Tää näköjään päätti Noin. Hyvä. Hei, kiitos kaikille, kun osallistuitte juuri tähän äskeiseen pieneen harjoitukseen. Teimme siis pienen tämmöisen fyysisen ja henkisen kehoharjoituksen. Tosiaan mun nimi on Emma Roberts ja mä oon joogan ja henkisen hyvinvoinnin opettaja ja intuitiivinen tarot-tulkitsija sekä kanavoija. Mun yritys Namnada järjestää erilaisia tapahtumia ja kursseja ja me myöskin räätälöidään erilaisia joogapaketteja yrityksille sekä yksityishenkilöille ja toki sitten myöskin tätä tarot-tulkintaa saa meidän kautta. Eli jos tää on jotain, mikä sua voisi kiinnostaa, niin pistähän yritys mieleen ja käy tsekkaa kotisivut, niin sieltä löytyy sitten lisätietoa. Mut alright. Mistä mä tuun tänään puhumaan, niin käydään vähän läpi, että mikä on fyysinen kehotietoisuus ja myöskin se, että mikä on henkinen kehotietoisuus ja mikä näiden ero on. Ja mä käyn sit läpi näihin liittyen vähän niistä voimista meidän sisällä. Mä tuun tänään puhumaan feminiini-maskuliini-energioista ja kuinka hyödyntää näitä kaikkea siihen oman todellisuuden luomiseen. Ja nämä aiheet on hyvin laajoja
Ja sen takia tämä mun esitys tulee antamaan sulle semmoisen pintapuolisen ymmärryksen itseesi ja siihen sun omaan voimaan. Alright. Fyysinen kehotietoisuus. Eli tämä meidän fyysinen keho. Ja tämänhän tehtävä on kuljettaa tätä meidän sielua. Eli voidaan ajatella, että meidän keho on ikään kuin alus, tai se voi olla temppeli, mikä ikinä resonoi sulla se ajatusmaailma, mutta tämä kuitenkin ulkoinen keho kuljettaa sitä meidän sielua. Ja valitettavasti on käynyt niin, että me ihmiset ollaan unohdettu se yhteys tähän meidän fyysiseen kehoon. Meidän kehohan kommunikoi meidän kanssa hyvin paljon eri tavoin, mutta probleemana tosiaan se, että me ei osata kommunikoida enää meidän fyysisen kehon kanssa. Me ei olla kehotietoisia toisin sanoen. Avaan vähän tätä, että millä tavalla tulla kehotietoiseksi, niin esimerkiksi jooga on loistava työkalu siinä, mutta on toki monia muitakin asioita, millä tavalla tulla kehotietoisemmaksi. Mutta esimerkiksi joogassa pitkät asanat vaatii sen, että sä joudut miettimään tosi paljon sitä sun kehoa. Eli siinä opettaja ohjaa sua menemään johonkin asanaan ja se sanoo, että käännäs lantio, käännä häntä luuta, kato polvissa koukku. Sä joudut tosi paljon miettimään sitä sun kehoa ja miettimään niitä käskyjä sinne sun omaan kroppaan. Sä tulet tietoiseksi omasta kehostasi. Ja tämä toimii hyvänä apuna, käytän esimerkkinä omia asiakkaitani. Eli mulla on ollut sellaisia miespuolisia, jotka harrastaa hyvin paljon painon nostoa, niin käyvät joogatunneilla paitsi huoltamassa itseensä, niin myöskin tekemässä itseensä tai rakentamassa tätä omaa kehotietoisuutta. Koska sillä intentiolla sä pystyt täsmentämään sitä liikettä. Eli he pystyvät hyödyntämään, kun he tulevat enemmän kehotietoisemmaksi, niin siinä omassa treenissään sitä, että mikä lihas on töissä. Ja silloin kun sulla on mielellä se intentio siellä, niin sä näet ja sä koet ja sä tunnet sen paremmin. Kuin se, että sä vaan huhkit ajattelematta mitään, sä mietit, että mitä sä syöt tänään tai muuta. Tää aukeaa tässä luennon edetessä, miksi tämä intentio ja mieli on tässä niin kuin hyvin tärkeä. Mutta siis meidän fyysinen keho. Ja miten keho tosiaan kommunikoi meille, niin valitettavasti tosiaan ei oikein nykyisin enää ajatella niinkään sitä, mennään vaan, jos tulee särkyä tai kipua. Ensimmäinen ajatus on, että lääkäriin, pillerinaamaan ja asia korjaantuu sillä. Me ei pysähdytä kuuntelemaan sitä, mitä se meidän keho yrittää meille kertoa. Kehohan on lähtökohtaisesti aina terve. Eli jos siellä on jotain meneillään, sille on oltava jokin syy. Pitäisi opetella kuuntelemaan, mistä se johtuu, että mun maha on kipeä. Eikä vaan nappasta se pilleri ja unohtaa. Tämäkin on kehotietoisuutta. Kuunnella sitä kehoa, mitä se yrittää sulle viestiä. Jos sä syöt jotakin ja sulle tulee joku fiilis siitä sun kehoon, mitä se keho yrittää sulle kertoa tästä ruuasta. Tai sun stressistä tai kiireellisestä elämästä tai mikä ikinä se onkaan se tilanne, niin sun keho kommunikoi sun kanssa. Siksi on hyvin tärkeää tulla tietoiseksi siitä omasta kehosta. No, henkinen kehohan, se käsittää monta asiaa ja mä käyn tässä läpi hyvin pintapuolisesti, että mikä on se henkinen keho. Niin se on nyt sitten se meidän kuljettaja, se sielu on se henkinen keho. Niin kuin sanoin, siihen liittyy paljon muutakin, että tää on tälleen pintapuolisesti mainittu tässä, mutta vaan että saatte idean kiinni, niin kuin ideasta kiinni. No, meidän kaikkien ympärillä on aura. Voitte käydä muuten tsekkaa oman auranne valkean pisteellä tänään. Siellä saa aurakuvausta, niin pääsette katsomaan vähän miltä teidän aura näyttää. Mutta tosiaan meidän kaikkien ympärillä on aura.
Ja se aura muodostuu meidän ajatuksista, meidän tunteista ja sitten siitä fyysisen kehon värähtelystä. Nämä kaikki asiat muodostaa sen sun auran. Se on se semmoinen kupla meidän kaikkien ympärillä ja me kaikki aistitaan se. No niin, lähdetään syventää sitten näitä juttuja vähän enempi. No, jotta me voidaan ymmärtää seuraavista energioista, mistä mä tuun puhumaan, niin pitää tietää, että universumissa on lakeja. Tässä on nyt yksi laki, tasapainon laki. Eli kaikki universumissa pyrkii aina tasapainoon. Eli kun sä kaadat kylmää ja kuumaa vettä keskenään, niin lämpötila tasaantuu, lämpötilaerot tasaantuu, paineerot tasaantuu, kosteuserot ja niin edelleen. Kosteuserona hyvä esimerkki, sä laitat sämpylän värin kurkkua, parin tunnin päästä se sämpylä on ihan litsku, kun se kurkku, se neste sieltä kurkusta on mennyt siihen sämpylään. Kaikki ymmärtää tämän. Jos se tasapaino ei siis jostain syystä toteudu, niin siihen on silloin oltava jokin syy. Erinäiset esteet. Leivinpaperisia kurkkujen ja sämpylän välissä. Ja nyt puhuttaessa tästä minun aiheestani, niin yleensä syynä on pelot. Ja ne meidän ohjelmat, mitkä pyörii meidän päässä, siellä meidän mielessä. Nyt mä tuun sit puhumaan, miksi tämä on tärkeä asia, ymmärtää tämä tasapainon laki, koska mä tuun puhumaan nyt maskuliini-feminiini-energioista. Ja mä korostan, mä puhun energioista. Tasapainon laki, yin-yang. Kaikki tietää, mikä on yin-yang. Se valkoinen ja musta pallo, tasapaino. Ja kaikilla on jonkinlainen käsitys, mikä on maskuliini ja feminiini, mutta nyt mä käyn näistä asioista läpi niin kuin sen, mitä ne energiat oikeasti on. Meissä kaikissa on feminiini, maskuliini energiat. Kaikissa meissä on nämä molemmat energiat. Se on nyt hyvä ensimmäisenä tietää. No, mikä on maskuliini? Maskuliini on se, joka tekee, joka suorittaa. Maskuliini energia on se, joka turvaa ja suojelee. Ja maskuliini myös antaa. Jos ajatellaan biologiaa ja lisääntymistä, maskuliini antaa. Maskuliini energia on yhteyksissä meidän alimpiin chakroihin. Eli meidän juurichakra, joka löytyy täältä häntäluun täältä alhaalta, täällä sun tyvessä. Siellä on meidän pelot ja selviytyminen. Meidän alkukantaiset vaistot löytyvät meidän juurichakrasta. Sitten sakraalichakra, joka on tässä navan alapuolella. Siellä on myös seksuaalisuus, siellä on myös tunteita. Myöskin maskuliini-energian chakra. Ja tietysti kolmas chakra navan yläpuolella, eli solar plexus. Siellä on se meidän voima. Se on se meidän moottori. Ja se kuuluu maskuliini-energialle. Okei. Feminiini-energia. Feminiini luo. Feminiini ideoi. Feminiini tuntee. Siellä on ne meidän emootiot. Ja sitten taas feminiini vastaanottaa. Maskuliini antaa, feminiini vastaanottaa taas. Voit miettiä biologiassa lisääntymisen kannalta. Maskuliini antaa, feminiini vastaanottaa. Tää on se sun taidepuoli. Tää on se sun taiteellinen minä tässä yhteiskunnasta niin kuin ajateltuna. Ja feminiini-energia on kytköksissä sitten taas meidän korkeimpiin ja ylimpiin chakroihin. Eli vitoschakra, eli kurkkuchakra, missä meidän kommunikointi on. 6. chakra, 3. silmä, missä meidän intuitio on, eli se sun sielun ääni. Ja sitten tietysti se 7. chakra, kruunuchakra, missä on se tietoisuus, ykseys, yhteys.
feminiinienergiat on kytkeytyneenä näihin 3 ylimpään chakraan. Okei, no missä tapahtuu se tasapaino? Niin sehän tapahtuu tässä sydänchakrassa, tässä keskellä sitten, eiks vaan? No ideaali hommahan olisi tietysti se, että nämä olisi 50-50 ja nämä olisi tasapainossa, eiks vaan? Mutta harvemmin ne on koskaan täysin tasapainossa. Ja yleensä ne on aika vinkkelis-vonkkelis. Ja syynä siihen on se, että me ei edes tajuta, että meissä on tämmöisiä energioita, koska jälleen kerran, ehkä olet kuullut feminismistä tai muista tämmöisistä, niin näihin liittyy niin paljon vääriä uskomuksia ja ajatuksia. Sen takia en yhtään ihmettele, että näistä ei välttämättä oikein tiedetä. Ja annan itse tästä esimerkin. Kun mulla tapahtui mun toinen iso herääminen viime kesänä, mä oon kaksoisliekki matkalla kumppanini kanssa ja toinen herääminen liittyen tähän matkan alkuun tapahtui tosiaan viime kesänä, kun mun maskuliini päätti siirtyä taka-alalle ja mä menin mun feminiinivoimaa. Ne, jotka ei tiedä kaksoisliekkimatka, niin ei todellakaan ole tämmöinen romantisoitu juttu, mitä josta ehkä lukenut, vaan se on äärimmäisen rankka matka. Eli siinä yksi sielu on jakaantunut kahtia. Meillä on divine masculine ja divine feminine. Eli yksi sielu on jakaantunut kahtia. Ja se idea tässä on, että he tekevät sitä henkistä työtä itsensä kanssa niin, että lopulta he palaa siihen valoon ja heistä tulee, tavallaan tapahtuu se valaistuminen. Eli tämä on hyvin diippi matka, tapahtuu paljon sitä henkistä kasvua. Joka tapauksessa se, että mä viime kesänä sitten hänen kanssaan niin kytkin ensimmäistä kertaa elämässäni maskuliini pois. Mä oon koko ikäni ollut siellä maskuliinipuolella, selviytymismoodissa, suojelemassa itseäni, tekemässä, taistelemassa tässä yhteiskunnassa. Ja mä en edes tiennyt, että musta on feminiinipuoli. Ja sitten kun mä menen tälle puolelle, niin sehän on ihan uusi alue mulle. En mä ikinä ollut tässä energiassa ennen. Mitä tää on? Ihan uusi puoli löytyi itsestäni sitä kautta. Mikä se feminiinisyys on minussa? Senkin takia on hirveän tärkeää ymmärtää nämä energiat meissä. Ja ymmärsin tässä yhteydessä myös sen, että kuinka paljon mä oon elämässäni kamppaillut. Kaikki me ollaan kamppailtu tässä elämässä. Kaikilla on ollut rankkaa, kaikilla on traumoja ja muita. Mutta juurikin se ajatus, että onko mä tässä maskuliinipuolessa koko ajan? Pitäisikö mun olla enemmän tässä feminiinissä, miksi mä en pääse tänne? Tai vastaavanlaisesti joku voi olla liikaa feminiinissä eikä pääse maskuliinipuolelle. Eli tässä kohta herättelen vähän niitä ajatuksia. Myös monta kertaa mulla voi olla tulkinta-asiakkaita, jotka sanoo, että yrittää manifestoida tämmöistä manly man niin kuin itselleen, ja ne on hirveän uraorienteituneita naisia ja tekee hirveästi ja ne suorittaa koko ajan. Ja sitten kun mä kerroin tämän homman, niin on se, okei, joo mä ymmärrän nyt vähän. Niin, eihän sitä varmaan voi saada, kun itse on niin pirun maskuliinienergioissaan koko ajan. Tasapainon laki yin yang. Mutta alright, siinä vähän ajatusta. Mitä sitten, jos lähdetään puhumaan näistä, niin kun, että on ylikorostunut maskuliini, toksinen maskuliinisuus, jokainen varmasti saa tästä jo heti jonkinlaisen käsityksen, mitä tässä yritetään kertoa. Eli kun on liikaa siellä maskuliinipuolella, niin siellä tosiaan ne alimmat chakrat on maskuliinin, niin ei ole sijaa tunteille. Tukahdutetaan meidän tunnepuolta, meidän emootioita. Ja tämä toksinen, kamala kasvatustapa, pojat ei itke, miehet ei näytä tunteitaan, mitä paskaa. Sanon ihan suoraan sanottuna, nyt kaikki, se loppuu nyt ihan oikeasti.
Ja sitten tämä, että niin kun, sit jos on toksinen maskuliininen tai että ollaan liikaa siellä maskuliinienergiassa, niin myöskin se ylisuorittaminen, koko ajan pitää olla tekemässä jotain, koko ajan pitää tehdä töitä tai rakentaa tai ihan mitä vaan, hirveästi hommaa. Ei! Se on ihan ok välillä vaan ottaa ihan chill-pilli ja olla. Mutta nämäkin asiat me ei välttämättä ymmärretä, sitä vaan tekee. Mutta se monesti on se ylisuorittaminen, se lopulta se ajaa taas sitten tietynlaisiin ongelmiin, ja jota sun keho taas saattaa ensimmäisenä alkaa kommunikoimaan sulle, että jotain on pielessä. No miten tämmöinen ylikorostunut maskuliini sitten, niin mistä semmoinen syntyy, niin tuossa jo sanoinkin, niin kasvatuksesta, meidän sukupolvilta, perheeltä, kasvatusyhteiskunta, sitten tosiaan ne kokemukset, mitä me koetaan, ja ne traumat ja pelot. Nämä aiheuttaa kaikki sen meidän ekomielen. Yleensä ylikorostunut maskuliini on hyvin egoistinen, eli hänellä on hirveän iso ego. Ja egohan saa ravintonsa pelosta. Egohan syntyy pelosta. Siksi se on täällä. Mulla oli jotain, mitä mun pitäisi egosta sanoa, mutta tiedättekö, meni vaan. Ehkä se tulee kohta takaisin. Okei, mutta sitten on myös tätä ylikorostunutta feminiinisyyttä. Eli silloin ylikorostunut feminiini esimerkiksi niin ei osaa puolustaa itseään. Alistuu, myöntyy kaikkeen ja on hyvin, hyvin naivi. Miten tämmöinen esimerkiksi ylikorostunut feminiini, minkälaista lähtökohdista tällainen henkilö tulee? Annan yhden esimerkin. On semmoinen eräs tuttu, joka on kasvanut naisten keskellä, ei ole ollut kontaktia laisinkaan miehiin. Eli pelkästään naisia ollut ympärillä. Hyvin herkkä, ei tosiaan osaa oikein puolustaa, ei osaa kytkeytyä siihen omaan soturivoimaan, niin sanotusti. Mutta myöskin täällä ne haitalliset ohjelmoinnit, eli jotka ehkä tiedä mitä tällä tarkoitan, niin juurikin ne ajatukset, mietteet, mitä yhteiskunta ja perheet ja muut ruokkii, ne on ne ohjelmat, jotka jää tänne sun päähän pyörimään. Eli täällä kanssa ne traumat, pelot sekä kokemukset. Ja jos te nyt näiden tietojen valossa esimerkiksi nyt mietitään vaikka parisuhteen osalta, jos meillä on hyvin ylikorostunut maskuliini tasapainon laki, niin mitä se hakee? Sieltähän tulee ylikorostunut feminiini. Eli siltä osin sitten jokainen voi tehdä johtopäätöksensä, että minkälainen parisuhde se semmoinen sitten on. Eli hyvin, kun ego on siellä vallassa, se egoistinen maskuliini mies, niin hän on hyvin, hyvin dominoiva. Ja sitten meillä on tämä hyvin, hyvin alistuva, mutta kun se on se tasapainon laki siellä taas pyörimässä. Okei, no miksi mä sit puhuin tosiaan näistä energioista? Koska mä haluan, että sä opit ymmärtää ittees, kun sä ensi kerralla joudut vaikka johonkin riitatilanteeseen sun kumppanin kanssa tai sun ystävän kanssa. Ja sä huomaat, että muuten sä oot ihan, sitten se sanoo sulle jotain ja susta tulee, mitä sä oikein sanoit? Niin sä huomaat siinä, että tuli hyppy maskuliinipuolelle. Nyt ollaan valmiita taistelemaan tälleen kuvainnollisesti. Sekin, että alkaa tiedostaa näitä hyppyjä, koska mä oon maskuliinipuolella, koska mä oon feminiinipuolella. Että ymmärtää, millä energialla sä oot ja milloin tämmöinen shifti tapahtuu ja miksi se tapahtuu. Annan esimerkin omasta isästäni, joka on löytänyt valokuvaamisen elämässään. Ja hän on aina ollut hyvin taiteellinen ihminen, mutta että hän on nyt löytänyt tällaisen. Ja hän rakastaa kuvata metsässä sieniä.
Ja kun hän alkaa puhumaan siitä, että miten makeita ne sienet on, että ai, no niin hän on siellä feminiinipuolella ja se on sitä luovaa, taiteellista. Ja siis se on niin ihana, kun hän on siinä, kun se on sitä iloa, mitä hän haluaa niin kuin tehdä. Ja sitten hän saattaa yhtäkkiä olla taas se niin kuin maskuliini. Eli siinä näkee se shiftin, kun hänkin siirtyy siellä energiasta toiseen. Ja se on tosi ihana, kun hän tästä sienihommasta aina hänen silmänsä menee niin valoon, kun hän sitä puhuu. Mutta joo, eikö siis justiinsa tämä, että alkaa tunnistaa näitä. Ja sen takia, että seuraavaksi mä rupean puhumaan teille vähän siitä, että miten sä luot sitä sun omaa todellisuutta, niin on hyvä ymmärtää näistä. Dolores Cannon henkisellä tiellä olevat varmasti hänestä ovat jo kuulleet, upea nainen, upea ura hänellä ollut. Ja tässä hän hyvin sanoo nyt tätä, mihin mä oon nyt lähdössä vähän avaamaan teille ajatusta, että mitä se meidän oma todellisuus sitten, miten se luodaan, miten se meidän oma voima siellä vaikuttaa. No, jotta me taas voidaan ymmärtää tätä, mistä mä nyt tuun puhumaan, niin pitää ymmärtää universumin tämmöinen toinen laki, niitähän on useita, mutta mulla on nyt tässä nämä 2, eli vetovoiman laki. Jokainen on varmasti kuullut tämän niin metsä vastaa, kun sinne huudetaan sanonnan. Mutta kuinka moni on oikeasti miettinyt, mitä tämä tarkoittaa? No, se tarkoittaa sitä, ja mitä tämä vetovoiman laki tarkoittaa, on sitä, että se sun oma energeettinen värähtely vetää puoleen samaa energiaa. Ja se meidän oma energeettinen värähtely muodostuu siitä fyysisestä kehosta, siitä fyysisen kehon värähtelystä, mutta myöskin tästä henkisestä kehosta ja sen värähtelystä. Eli kaikki on tässä mukana. Ja tässä on erilaisia tunteita, ajatuksia ja niiden värähtelytaajuuksia näkyy tässä vasemmalla. Ja kuten näette, maskuliinienergiat, jotka ovat alimpien chakrojen energioita ja se ego-mieli, niin sehän operoi täällä matalilla taajuuksilla. Ja sitten taas ylempänä, korkeimmilla taajuuksilla resonoi nämä ilot, rakkaudet, rauhat, rohkeus on tuossa välissä, eli vähän niin kuin se meidän solar plexus, se meidän voimankeskus, se meidän moottori, siinä on courage, rohkeus. Ja tosiaan matalilla taajuuksilla värähtelee nämä aika ikävät tunteet ja ajatukset. Okei, no miksi sun täytyy tietää nämä? Sä olet vähän niin kuin radio. Tämä on radio hyvä esimerkki, mä käytän sitä aika usein. Mutta jos sä ajattelet radioa, ajatellaan nyt vielä oikein sellaista vanha-aikaista radioa, missä sä joudut kääntää sitä nuppia, että sä etit sen taajuuden. Sanotaan, että sä haluat kuunnella tätä tiettyä radiokanavaa. Niin sähän käännät sen sun radion sille taajuudelle, eiks niin? Ja sitten kun se menee sille taajuudelle, niin se musiikki tai lähetys tulee sun vastaanottimeen. Okei? No sä oot nyt se radio. Tää sun fyysinen ja henkinen keho on se radio. No sä voit haluta rakkautta, mutta missä sä oot? Missä sä oot? Missä ne sun ajatukset? Missä ne sun ajatukset on? Ne on yleensä pelkoa, vihaa, edellisistä suhteista, kokemuksista. No ei täsmää. Ei voi, kun et ole samalla taajuudella, niin ei universumi voi antaa sulle tällaista. Eli mitä sä siis voit tehdä? Sun täytyy huoltaa sun radioa. Ja sen takia se sun fyysinen keho, miten sä huollat ja hoidat sitä? Mitä sä syöt, mitä sä juot, miten sä liikut, miten sä kuuntelet ja kommunikoit sen kehon kanssa.
Ja sitten ehdottomasti ne meidän henkisen puolen, eli ne ajatukset, missä se meidän mieli on. Pyöriikö sulla koko ajan ohjelma, että en ole tarpeeksi hyvä? Ei mua kukaan rakasta, mä en ole arvokas, mä en ole hyvä. Ei sieltä mitään kuitenkaan tule. Ja sit sä elät menneessä, sä elät näissä sun menneissä kokemuksissa, sä elät niissä peloissa ja muissa. Niin, no can do. Universumi toimii peilinä sulle itsellesi. Niin metsä vastaa, kun sinne huudetaan. Se, mitä sä olet sun ajatuksineen, sun kehon kanssa, se sun energeettinen värähtelytaajuus on se sama, mitä sä saat tuolta. Ja se sun oma todellisuus, believe it or not. Mä oon insinööri, mä oon ollut hyvin rationaalinen ihminen ja järki-ihminen. Mut mä sanon, että manifestointi toimii. Siis for real, täällä nyökytellään, moni muukin on kokenut tän. Tämä on sun työkalu siihen. Tää on sun taikasauva. Täällä tapahtuu se magic. Jokainen tietää, miten sä voit jopa sairastuttaa sun oman kehon sun ajatuksilla. Ja miksi sä kuvittelet, että sä et vois luoda sun todellisuutta niillä sun ajatuksilla? Manifestointi sanana varmasti monelle tuttu, mutta mitä se manifestointi tosiaan on? No sanotaan, otetaan esimerkiksi se rakkaus, koska mä tiedän, että monella se on semmoinen aika tärkeä juttu. Eli haluat rakkautta elämään, sä toivot uutta kumppania, tai oot vaikka yksin ja haluat uuden kumppanin, tai kumppani tulee elämään. Sä haluat rakkautta, mutta sä oot itse rikki. Ja sä värähtelet siellä matalilla taajuuksilla. Sun pitää alkaa tekemään sitä henkistä työtä, että sä pääset näistä tietyistä asioista eroon. Ja sä pääset sitä kautta nostaa itseäsi korkeammille värähtelytaajuuksille. Mutta miten se manifestointi siis toimii? Sanotaan nyt, että se rakkaus. Okei? Sä pistät silmät kiinni ja sä kuvittelet. Yhteiskunta nimittää sitä mielikuvitukseksi ja minä inhoan sitä sanaa. Ei. Kun sä luot. Sä luot sun mielellä. Ja sä näet sen, mitä sä haluat luoda. Ja mitä tarkemmin sä sen kuvittelet täällä päässäsi, niin sen paremmin se voidaan sitten sulle aikanaan tuoda. Se on vähän niin kuin menisit hampurilaisbaariin, tätäkin esimerkkiä käytän kauhean usein. Ja sä sanot siellä tiskillä, että mä haluan yhden hampurilaisen. Ja sä et anna mitään muuta detailseja siihen. No sit sä saat jonkun hampurilaisen. Sit sä oot siellä, että no eihän tässä ole edes sipulia. No et sä tilannut. Manifestoinneissa kans hyvin tarkkana, mitä siellä päässä kulkee. Mitä tarkemmin sä voit vaikka tätä rakkauttakin manifestoida sillä tavalla, että sä kuvittelet, sä näet ne ominaisuudet, sä näet mitä se kumppani tekee, millainen se on, sitä paremmin universumi voi sen sitten sulle tuoda. Ja jujuna on se, että sun ei pidä miettiä miten se tulee, se sun pitää jättää tonne. Ainoastaan vaan kuvittelet sen mitä se on. Ja se liittyy tähän harjoitukseen, mikä me tehtiin tässä alussakin. Eli sä näet jotakin sun mielessä. Mikä seuraava juttu, sä tunnet sen sun kehossa. Se tunne toimii amplifierina, eli vahvistimena tälle sun synnyttämälle todellisuudelle, mikä sun päässä on. Koska kaikki on energiaa. Ihan kaikki meidän ajatukset, tunteet, ihan joka ikinen juttu täällä on energiaa. Ja jos sä synnytät jonkun ajatuksen päässä, se on olemassa tuolla kvanttiavaruudessa. Nyt on kyse taas siitä radiokanavan kääntämisestä, vaan että me saadaan se tulemaan sieltä, eikö niin? Mutta manifestoit. Ajattelet, sä tunnet ja sit sä toteutat. Eli toteutus tarkoittaa sitä, että noin, sinne meni ja nyt mä jatkan mun elämääni, mä jatkan itseni kehittämistä, mä jatkan itse omia ajatuksieni ruokkimista paremmaksi, mä niin kun käyn läpi näitä mun pelkoja, mä parannan itseäni niistä ja niin edelleen. Eli sä et mene vaan ja odottele, että missäs ne mun manifestoinnit nyt viipyy. Ei, koska universumi toimii peilinä. Jos sä odotat, niin sä odotat koko loppuikäsi. Eiks vaan?
esitä toive tai tee se toive, tunne se toive, ole hyvä ja lähde jatkamaan elämääsi. Ja elät sitä täydestä sydämestä ja rakkaudesta ja onnesta ja olet siellä korkeimmilla taajuuksilla. Ja se tulee sieltä. Se voi olla rahaa. Raha on kaikista helpoin asia manifestoida. Ihan oikeesti. Mutta kun sulla on ne uskomukset siellä. Ja yksi asia, universumia ei voi manipuloida, eli sä et voi ajatella se, että no jos mä nyt tässä hetken vähän mietin, että joo, nyt kyllä mä saan tästä rahaa ja näin, mutta sitten todellisuudessa sä tunnet sen, että mä tiedän, että mä puhun ihan pötyä nyt. Niin et sä saa sitä. Sun täytyy aidosti tuntea se, sun täytyy aidosti olla siellä värähtelytaajuudella, jotta sä saat sen asian, mitä sulle ollaan tuomassa, mitä sä oot haluamassa. Ja tosiaan, jos et sä pysty näihin, jos et sä pysty kuvittelemaan sitä sun mielessä, sitä sun todellisuutta, mitä sä haluat, tai niin kuin manifestoimasta, niin sit sun pitää miettiä tämmöisiä kysymyksiä, että mikä estää luomasta, mitä blokkeja mussa on, että mä en pysty luomaan tämmöisiä juttuja. Onko mä ollut koko ikäni siellä maskuliinipuolella, mulla ei ole minkään sortin mielikuvitusta. No mikä estää uskomasta? Miksi mä en voi uskoa, että tämmöistä voi tapahtua? Miksi mä en usko taikuuteen, jos jollekin voi resonoida se sana paremmin? No meillä on jotain uskomuksia. Ehkä vanhemmat on sanonut, että taikuutta ei ole olemassakaan ja on niin kuin lytännyt kaikki tämmöiset jutut sulta, niin sä et vaan usko mihinkään. Tai ehkä se on joku muu sukulainen tai kaveri tai mikä ikinä. Ja sitten mikä estää sitä toteutusta, niin taas jälleen kerran ne pelot. Miksi en uskalla hypätä tähän rakkauteen? No koska mulle on käynyt silloin tosi huonosti. Niin, meille kaikille on käynyt joskus tosi huonosti. Ja se onkin se työ, mikä sun täytyy tehdä itses kanssa. Se on se sun henkinen kasvu, se henkinen oppiläksy on käydä läpi näitä kysymyksiä. Mitä mussa on, mitä ohjelmia mussa pyörii, jotka estää mua elämästä, luomasta ja toteuttamasta asioita. Ja ihan oikeasti, kun sä lähdet miettimään niitä ja sä lähdet menemään sinne juurisyyhyn, niin siellä saattaa herätä mitä ihmeellisimpiä ja joskus todellakin typeriä juttuja. Mullakin yksi hyvin iso haava oli, en muista mikä se oli tarkkaan se haava, mutta mä meditoin ja mä löysin juurisyyn mun lapsuudesta, kun mun äiti kerran sanoi mulle jotain vähän huonosti. Ja mä olin siinä hetkessä ja se on jäänyt sen jälkeen mulle tänne. Ja äiti sanoi sen vaan, koska hänellä oli kiire ja siinä oli 3 muutakin lasta ja kauppakassit ja kaikki. Mutta minä, pikku Emma, sain siitä haavan, jota kannoin myöhäistä tähän niin kuin aikuisuuteen asti. Ja sitten kun sä ymmärrät, että sit sä pystyt ymmärtämään, sä pystyt antaa anteeksi, sä pystyt päästämään siitä irti. Eli tällä tavalla niitä pelkoja ja juttuja niin kun lähdetään käymään läpi, sä parannat itseäsi. Mutta sun täytyy tehdä se sukellus sinne sun sieluun ja sinne juurisyihin. Joskus tietyt asiat voi tulla myös sun edellisistä elämistä. Et mullekin on meditaatiossa paljon näytetty asioita edellisistä elämistä. Ja sieltä tulee informaatiota. Ja sitten myöskin sukupolvien kirouksia ja niin edelleen. Eli jatkatko sinä samaa omille lapsillesi ja niin edelleen. Tämmöisiä ajatuksia myöskin niin kuin tämmöinen työ herättää. Mutta se feminiini, maskuliini tasapaino ja se ymmärrys, miten ne niin kuin toimii ja miten ne toimii yhdessä tämän sun fyysisen henkisen kehon värähtelyn kanssa, niin nämä kaikki ja paljon monta muutakin, niin kuin sanoin, tämä on hyvin pintapuolinen niin kuin sukellus näihin aiheisiin, mutta nämä vaikuttaa siihen sun omaan värähtelyyn. Ja ymmärtämällä nämä feminiini-maskuliini energiat, sä rupeat ymmärtämään sun käyttäytymistä enemmän, jota kautta sä pääset sukeltamaan näihin tiettyihin ulottuvuuksiin. Mutta ihan oikeasti, se kaikki, mitä sä elät tällä hetkellä, niin sä oot luonut sen sun omasta päästä. Se on sussa itsessäsi.
on todellista. Kaikki mitä sä haluat saavuttaa tässä elämässä, sä pystyt. Kato mitä täällä pyörii ja lähde karsimaan sitä pois. Ja sä huomaat, että paitsi se upein juttu tässä on se, että sä koko ajan opit itsestäsi lisää. Sä rupeat nousemaan, sitä sun värähtelytaso rupeaa nousemaan ja sulle tulee niin hyvä fiilis. Sä menet tuonne ulos ja näet lintuja ja sä vaan pillität, kun sä oot niin hemmetin kiitollinen, kun sä oot niin iloinen siitä luonnosta ja niistä eläimistä. Ja sä oikeesti oot aidosti kiitollinen. Sulla on niin hyvä olo, kun sä oot niin aidosti kiitollinen siitä kaikesta, mitä sulla on. Se on upea tunne. Ja sä värähtelet sitä kautta sitä energiaa myös kaikille siihen ympärille. Ja sitten sitä kautta sä ihan oikeesti pystyt luomaan sun oman todellisuuden. Niin kuin sanoin, mä oon mun niin kuin aikaisempi ura insinööri, mä oon ollut hyvin akateeminen, rationaalinen, hyvin paljon yliajattelen ja kaikkea. Ja nyt mä oon tämmönen ihan täys hihuli. Ja hihuli-sana on mulle positiivinen sana. Ja mä olen ylpeä siitä, koska mä oon onnellinen. Ensimmäistä kertaa elämässäni mä olen oikeasti onnellinen. Mulla on hyvä olla itseni kanssa. Mä en täytä mitään tyhjyyttä itsessäni millään. Tämäkin feminiini-maskuliini energia, jos olet hyvin ylikorostuneella puolella, niin susta voi tuntua, että susta puuttuu jotakin. Koska sä et ole kytköksissä siihen sun toiseen puoleen. Tulee semmoinen void täällä sisällä. Ja sitten kun ei ymmärretä näitä, niin ei oikein tiedetä mikä se on ja eikä oikein tiedetä itseämme muuteskaan. Mutta tämä henkinen työ on yksi hienoimpia asioita, mitä sä voit elämässäsi tehdä. Se opettaa sua niin paljon ja se tuottaa sulle niin paljon. Vaikka ne vastoinkäymisesti kaikki on ikäviä juttuja, mutta kun sun mindsetti on positiivinen ja sä ymmärrät näitä, niin elämä on helpompaa. Ja plus tässä käy se sama, käy se päinvastainen reaktio, että kun lapsena haluttiin kauheasti olla aikuisia, niin nyt kun sä teet tätä työtä ja näin, niin susta tulee oikeasti enemmän lapsi. Sä menet sinne metsään ihmettelee niitä sieniä, sä näet niitä lintuja, eläimiä ja sä oot niin iloinen, että joutsen pariskunta lentää aamulla sun pään yli, kun sä kattelet taivasta. Ja tuottaa niin paljon iloa. Yksinkertaiset asiat tuottaa sulle iloa. Ja se on ihan mahtava paikka olla itses kanssa. Se rakkaus, se kaikki lähtee susta itsestäsi. Sun täytyy ensin tehdä ne asiat ja ne muutokset sussa itsessäsi. Kaikki lähtee susta ja tästä. Joten älä unohda tätä. Ja mä toivon, että tää mun luento antoi ajateltavaa, ehkä jotakin uutta informaatiota, miten lähteä tästä eteenpäin. Mutta mitä ikinä se onkaan, niin mä toivon paljon valoa ja rakkautta teidän jokaiselle matkalle. Ja mä toivotan teille oikein ihania valonpäiviä täällä Hotelli Rantapuistossa. Kiitoksia kaikille!